Puolesta Alajärven, Lappajärven, Vimpelin ja Vetelin puolesta. Ja viime viikolla koko viikon rukoilimme Lappajärven ylipään puolesta sinne herätystä. Ja itse lainkin oli niin kiireinen työviikko, että silloin siis ei nyt viikko vaan edellisviikko, että en ehtinyt kyllä evankelioimaan omalla kylälläni yhtään ketään ihmistä koko viikon aikana. Täytyy tunnustaa häpeäkseni. En käynyt yhdelläkään ovella enkä vienyt yhtään traktaattia kellekään. Mutta rukoilin kyllä kovaa kylän puolesta, missä keskellä siellä asu. Tai reuna sitten. Riippuu vähän mistä suunnasta kattoo. Joka tapauksessa mua ilahdutti valtavasti, kun menin postiluukulle tuossa muutamia päiviä sitten. Siinä oli Alajärven helluntaiseurakunta käynyt jakamassa Hyvä Sanoma Extra evankeliointilehden ja mainoksen, että he pitää siinä ihan vieressä Myllykankaan koululla Jeesus kutsuu sinua evankeliointikokoukseen. Ja ilmeisesti he oli jakanut joka ikiseen ylipään kylän postiluukkuun sen evankeliointilehden ja mainoksen evankeliointikokouksesta. En tiedä, kävittekö te joku meidän kylällä evankelioimassa, ainakaan meidän ovella ei kukaan käynyt evankelioimassa, tai sitten ollut kotona silloin. Mutta vapaaseurakunta pohjusti viikon rukoilemalla tuon ylipään kylän puolesta. Ja sitten helluntaiseurakunta saapuu paikalle, jakaa kaikkiin postilaatikkoihin Hyvä Sanoma Extra evankeliointilehdet ja kutsuu ihmiset evankeliointikokoukseen. Hallelujaa! Mahtavaa yhteistyötä, jota ei edes ole suunniteltu ja sovittu, vaan joka Jumala itse on järjestänyt henkensä kautta. Tämä on aivan mahtavaa. Näin tämä Jumalan valtakunta menee eteenpäin. Yhdessä toinen toisiamme täydentäen seurakuntina. Tänään oli erityinen juhlapäivä ja ilon aihe, sillä saimme olla tuolla luterilaisella seurakunnalla juhlimassa haikeissa merkeissä tosin kylläkin. Meidän kirkkoherra Hannu Kujala, huomaatteko mä puhun meidän kirkkoherrasta, vaikka ei luterilaisen kirkko itse kuulukaan vaan vapaa kirkko, mutta meidän kirkkoherra Hannu Kujala kuitenkin joka tapauksessa, niin hän nyt jäi sitten eläkkeelle ja oltiin häntä eläkkeelle saattamassa tuolla joukolla. Ja porukkaa oli paljon liikenteessä. Hannu piti todella hyvän saarnan, julisti oikein Jeesusta ja sitä, että pitää turvata Jeesukseen, että saa Jumalan valtakuntaan päästä. Ja oli todella hyvää opetusta meille siellä. Ja siellä sitten iloittiin vielä seurakuntakodilla tai seurakuntatalolla sitten vielä Hannun työvuosista, yli 30 työvuodesta. Ja mua jotenkin niin siunasi valtavasti se, että tuo Hannu oli sellainen yhteiskristillinen Jumalan mies ja hän aina tahtoi, että rakennetaan yhdessä seurakuntina Jumalan valtakuntaa. Ja myös tämä uusi kirkkoherra Ari Auranen, niin hän on myös sellainen yhteiskristillinen Jumalan valtakunnan mies oikein. On tämä mahtava etuoikeus saada tällä paikkakunnalla olla ja elää ja työtä tehdä. Tällaisia rukousvastauksia ja kiitos aiheita alkuun. Jumalan valtakunta menee eteenpäin koko ajan ja saamme olla siinä mukana. Miika. Joo. Televisiossa ykkösenä Manuel Rautala julisti väkevää sanaa tänään. Kiitos Herralle. 10.11. välillä oli vapaaseurakuntien Jumalan palvelu. Tosin se tuli lähetys siellä kyllä yhteistyötä. Nokian helluntaa seurakuntaa. Aika hyvin. Näin se menee. Yhteistyö kunniaan. Rukoillaan vielä yhdessä ja sitten mennään tuohon päivän aiheeseen. Kiitos rakas Jeesus siitä, että saamme oikein ylistää ja palvoa sinua siitä, että me olemme yhtä Kristuksessa Jeesuksessa. Kiitos siitä, Herra, että kaikkina eri kirkkoina ja seurakuntina, Herra, saamme yhdessä olla osana Jumalan valtakuntaa, osana Kristuksen ruumista. Ja vaikka olemmekin erilaisia monella tapaa eri kirkkokuntina ja seurakuntina ja liikkeinä, Herra, ja meillä on omat painotuksemme, Herra, ja joitain Raamatun kohtia tulkitsemme pikkasen eri tavalla, niin Herra, meillä on kuitenkin yksi yhteinen Jumalan valtakunta ja yksi yhteinen Herra, Jeesus Kristus. Tahdomme kiittää siitä, että sama Pyhä Henki yhdistää meitä ja meillä on sama Jumalan sana, jota saamme tutkia päivästä toiseen. Kiitos rakas Jeesus siitä, että saamme siunata oikein Alajärven evankelis-luterilaista seurakuntaa ja pyytää oikein sinun kaikkinaista huolenpitoa ja siunausta edelleen Alajärven seurakunnan ylle, Herra. Kiitos Jeesus siitä, että siunaat myös Hannu Kujalaa eläkepäivät oikein ja pidät hänestä ja hänen perheestään todella hyvää huolta. Kiitos siitä, että myös tuleva alkava uusi kirkkoherra Ari Auranen saa oikein Jumalan hengen voitelussa työtään tehdä, Herra, ja saamme siitä yhdessä iloita. Herra, siunaake Alajärven helluntaiseurakuntaa ja helluntaiseurakunnan työtä, Herra. Ja kiitos siitä, että siellä saa myös väkevästi Pyhän Hengen tuuli puhallella ja ihmisiä saa pelastua ja liittyä seurakuntaan. Ja tulkoon siellä
oikein tuolla Myllykankaan ja Ylipäänkin alueella ihmisiä uskoon oikein helluntaiseurakunnan työnkin kautta, Herra. Kiitos siitä, että siunaat myös Vapaa-seurakuntaa ja meitä kaikkia, jotka tänään täällä olemme koolla, Herra. Ja kaikkia netin välityksellä kuuntelevia siunaat oikein. Jeesuksen nimessä. Aamen. Viime aikoina olemme tutustuneet juutalaiseen kalenteriin ja sabattiin, mitä Raamattu näistä aiheista meille puhuu. Ja nyt sitten pääsemme etenemään aiheessa näihin varsinaisiin Herran juhla-aikoihin. Tosin sabatistakin sanottiin, että se on Herran juhla-aika, mutta nyt mennään näihin varsinaisiin pidempikestoisiin juhliin sitten tällä kertaa. Jumala käski kaikkien israelilaisten viettää ikuisesti näitä tiettyjä aikoja, Jumalan juhla-aikoja, Herran juhla-aikoja. Ja kaikilla noilla Herran juhla-ajoilla on oma profeetallinen sanomansa. Kaikki nuo juhlat kertoo jotain keskeisiä asioita Jumalan ikuisesta pelastussuunnitelmasta. Kun me tutkitaan Raamatusta näitä Herran juhla-aikoja, me huomataan selkeästi tärkeä asia. Kaikki nuo juhlat viittaavat johonkin menneisiin Jumalan pelastustekoihin, mutta ne viittaavat myös tuleviin Jumalan pelastustekoihin. Juutalaisessa kalenterissa tai raamatullisessa kalenterissa, kummalla nimellä me sitten sitä kutsummekaan, vuoden kierto alkaa Nisan kuusta, joka toiselta nimeltä on Aaviv tai Aabib-kuu. Ja siinä kuussa vietetään kolme tärkeää Herran juhla-aikaa. Ensimmäinen näistä Nisan kuun juhlista on pääsiäinen eli Pesach. Ja toinen on happamattoman leivän juhla, Chakhak Hamatsa, ja kolmas on uutislyhteen heilutuspäivä eli Yom HaBikurim. Ja näitä tänään tutkimme, eli pääsiäiseen pääsemme käsiksi tänään nyt sitten yhdessä. Meillähän tässä eurooppalaisessa roomalaisessa kalenterissa pääsiäispäivä on vasta viikon päästä, mutta me otetaan nyt vähän varaslähtö ja käydään nyt jo kiinni pääsiäiseen. Juutalaisessa eli raamatullisessa kalenterissahan pääsiäistä tänä vuonna vietetään vasta 23. huhtikuuta. Mutta tässä tulee nyt jo hyvä varaslähtö meille siihenkin sitten. Avataan ensin Raamattu toisesta Mooseksen kirjasta luvusta 12 ja sieltä ensimmäisestä jakeesta. Toinen Mooses 12 ja 1. Täällä puhutaan meille pääsiäisestä seuraavalla tavalla. Sen jälkeen Herra sanoi Moosekselle ja Aaronille Egyptin maassa. Olkoon tämä kuukausi teille kuukausista ensimmäinen. Se on oleva teille vuoden ensimmäinen kuukausi. Puhukaa koko Israelin seurakunnalle näin. Tämän kuun 10. päivänä jokaisen miehen on otettava itseään ja perhekuntaansa varten karitsa. Yksi karitsa jokaiseen kotiin. Mutta jos perhe on liian pieni syömään koko karitsaa, ottakoon perheen pää yhteisen karitsan lähimmän naapurinsa kanssa, henkilöiden luvun mukaan. Karitsaa kohti on oltava niin monta henkeä, että voitte sen syödä. Karitsanne pitää olla virheetön, vuodenikäinen uros. Ottakaa se lampaista tai vuohista. Kukin säilyttäköön sitä tämän kuun 14. päivään saakka, ja sitten koko Israelin seurakunta teurastakoon sen iltahämärissä. Heidän tulee ottaa karitsan verta ja sivellä sitä oven kamanaan ja molempiin oven pieliin, niissä taloissa, joissa he karitsaa syövät. Liha on syötävä sinä yönä. Se on syötävä tulessa paistettuna, happamattoman leivän ja katkerien yrttien kera. Älkää syökö siitä mitään raakana tai vedessä keitettynä, vaan paistakaa se tulessa päineen, jalkoineen ja sisäelimineen. Älkää myöskään jättäkö siitä mitään aamuksi, vaan polttakaa tulessa se, mitä siitä jäisi aamuksi jäljelle. Syödessänne karitsaa teillä tulee olla kupeet vyötettyinä, kengät jalassanne ja sauva kädessänne. Teidän on syötävä se kiireesti, se on Herran pääsiäisuhri. Minä kuljen sinä yönä halki Egyptin maan ja surmaan kaikki esikoiset Egyptin maassa sekä ihmisten että eläinten. Minä annan tuomioni kohdata kaikkia Egyptin jumalia. Minä olen Herra. Veri on merkkinä taloissa, joissa te olette. Kun näen veren, minä menen ohitsenne, eikä tuhoava vitsaus osu teihin, kun minä rankaisen Egyptin maata.
Olkoon tämä päivä teille muistopäivä. Viettäkää sitä Herran juhlana sukupolvesta sukupolveen. Tämä on ikuinen säädös. Syökää happamatonta leipää 7 päivää. Poistakaa jo ensimmäisenä päivänä hapantaikina taloistanne, sillä jokainen, joka syö hapanta leipää, ensimmäisen ja 7. päivän välisenä aikana on poistettava Israelista. Pitäkää ensimmäisenä päivänä pyhä kokous. Myös 7. päivänä pitäkää pyhä kokous. Niinä päivinä älkää tehkö mitään työtä, valmistakaa ainoastaan se, mitä kukin tarvitsee syödäkseen. Viettäkää happamattoman leivän juhlaa, sillä juuri sinä päivänä minä vein teidän joukkonne pois Egyptin maasta. Viettäkää siis tätä päivää sukupolvesta sukupolveen. Tämä on ikuinen säädös. Syökää happamatonta leipää ensimmäisen kuun 14. päivän illasta saman kuun 21. päivän iltaan asti. 7 päivään taloistanne ei saa löytyä hapan taikinaa. Jokainen, joka syö hapanta leipää, on poistettava Israelin seurakunnasta. On hän muukalainen tai maan kansalainen. Älkää syökö mitään hapanta, syökää happamatonta leipää, missä ikinä asuttekin. Mooses kutsui koolle kaikki Israelin vanhimmat ja sanoi heille, valitkaa ja ottakaa erilleen lammas kukin perhekuntaanne varten ja teurastakaa se pääsiäisuhrina. Ottakaa sitten iisoppikimppu, kastakaa se maljassa olevaan vereen ja sivelkää verta oven kamanaan ja molempiin oven pieliin. Kukaan teistä ei saa lähteä ulos talonsa ovesta ennen aamua. Sillä Herra kulkee lyömässä vitsauksella egyptiläisiä. Kun hän näkee veren oven kamanassa ja molemmissa ovenpielissä, hän menee sen oven ohi, eikä salli tuhojan tulla taloihinne lyömään teitä vitsauksella. Noudattakaa tätä säädöstä ikuisesti, sekä te että teidän lapsenne. Kun tulette maahan, jonka Herra antaa teille lupauksensa mukaan, palvelkaa häntä tällä tavoin. Kun sitten lapsenne kysyvät teiltä, mitä tämä palvelusmeno teille merkitsee, vastatkaa näin. Tämä on pääsiäisuhri Herralle, joka meni israelilaisten talojen ohi Egyptissä. Hän löi egyptiläisiä vitsauksella, mutta säästi meidän kotimme. Silloin kansa kumartui kasvoilleen maahan. Israelilaiset lähtivät pois ja tekivät aivan sen käskyn mukaan, jonka Herra oli antanut Moosekselle ja Aaronille. 14. päivä Nisan kuuta alkaa siis pääsiäisjuhla Pesach. Ja tuon juhlan ytimenä oli karitsan, virheettömän uhrikaritsan teurastaminen pääsiäisuhriksi. Tuo pääsiäisuhrin veri otettiin sitten ja siveltiin jokaisen israelilaisen kodin oven portin pieleen. Ja niin tuo veri oli merkkinä, joka suojasi Jumalan kansan tuolta tuhon enkeliltä. Aivan mahtavaa. Samalla tavalla myös meidän pääsiäislampaamme, karitsamme, Jeesus Kristus, vuodatti oman verensä meidän tähtemme, että me saisimme osaksemme Jumalan suojeluksen ja varjeluksen. Saisimme osaksemme Jumalan huolenpidon. Egyptiläiset oli lähteneet vastustamaan Jumalan tahtoa. Jumala oli puhunut Moosekselle ja Aaronille, että heidän tulee viedä Israelin kansa pois Egyptin orjuudesta vapauteen. Mutta Faarao yhdessä egyptiläisten kanssa vastusti. He pani hanttiin ja he sanoivat, että me emme päästä teitä lähtemään. Ja niinpä Jumala antoi sitten tulla vitsauksia vitsausten perään egyptiläisten ylle. Viimeinen näistä vitsauksista oli kaikista järkyttävin. Kaikkien egyptiläisten sekä ihmisten että eläinten esikoiset surmattiin tuona pääsiäisyönä. Mutta Jumala teki eron oman kansansa ja Egyptin kansan välillä. Ja niinpä kukaan israelilaisista ei menettänyt esikoistaan. Halleluja, kiitos Jumalalle siitä. Miksi israelilaiset eivät menettäneet esikoislapsia? Koska karitsan, uhrikaritsan veri oli laitettu heidän talojensa sinne oven pieleen merkiksi. Merkiksi, että nämä henkilöt on armahdettu. Karitsa on kuollut näiden esikoisten puolesta. Eikö mahtavaa? Karitsasta tuli sijaiskärsijä ja hän kantoi rangaistuksen. Tuo karitsa, tuo pääsiäislammas,
tuli polttaa ja syödä pääsiäisyönä yhdessä perheen kanssa. Useat näistä Israelin ja Herran juhla-ajoista on itse asiassa tällaisia perhejuhlia. Eikö mahtavaa? Saadaan yhdessä perheenä riemuita Herran pelastusteoista. Ja niin on myös pääsiäinen. Perheen tuli yhdessä teurastaa tuo pääsiäislammas ja syödä se ja valvoa tuo yö. Se yö oli pyhä valvontayö. Ja silloin piti yhdessä syödä tuo uhrikaritsa. Tuo karitsa syötiin matsaleivän kanssa, eli happamattoman leivän kanssa, ja katkerien yrttien kerran, niin kuin jakeissa 8 meille kerrotaan. Tänäkin päivänä juutalaiset viettää tuota pääsiäisateriaa, seder-ateriaa, ja he muistelee siinä pääsiäisaterialla sitä, kuinka Jumala vapautti oman kansansa Egypti-orjuudesta. Juutalaisilla on tällainen niin sanottu hakkada, eli pääsiäiskertomus, joka luetaan siinä seder-aterian aikana lävitse. Ja tuo pääsiäisateria on täynnä mielenkiintoista symboliikkaa ja esikuvia Jumalan pelastusteoista. Sen lisäksi, että tuossa seder-ateriassa, pääsiäisateriassa on tuo pääsiäiskaritsa, joka syödään tulella paistettuna. Ja sen lisäksi, että siinä on matsaleipä, tuo happamaton leipä ja katkerat yrtit, niin sieltä löytyy myös 4 viinimaljaa. Ensimmäisen maljan nimi on pyhityksen malja. Se malja kuvaa sitä, kuinka Jumala erotti Israelin kansan muista kansoista omaksi valituksi kansakseen, omaksi pappisvaltakunnakseen. Eikö mahtava? Pyhityksen malja. Toinen viinimalja, mikä seder-aterialla, pääsiäisaterialla nostetaan ja juodaan, on vitsausten malja. Kaikki ne, jotka käänsivät selkänsä Jumalalle, eli tuossa tapauksessa egyptiläiset, joutuivat kokemaan Jumalan vitsaukset ja Jumalan tuomiot, mutta Jumala varjeli oman kansansa vitsauksilta. Kolmas malja on nimeltään pelastuksen malja. Jumala pelasti oman kansansa ja orjuus loppui. Kansa vietiin vapauteen ja lopulta luvattuun maahan. Neljäs seder-aterian maljoista on ylistyksen malja. Voi valtavaa. Kansa ylisti Herraa siitä, että Herra oli pelastanut heidät. Aivan samoin kuin mekin saamme Herraa ylistää Jeesuksen valmistamasta pelastuksesta. Seder-aterialla on kuitenkin myös viides malja. Osa messiaanisista juutalaisista ottaa tuon viidennen maljan mukaan ja osa ei ota. Toiset ottaa, toiset ei. Tuo viides malja oli varattu profeetta Elialle. Ja tämä on aika mielenkiintoinen asia kanssa. Vanha testamentti kertoo meille, kuinka ennen Herran päivää Jumala lähettää profeetta Elian valmistamaan tietä Messiaalle. Ja niinpä sitten juutalaiset edelleen laittavat tuon tyhjän Elian maljan pöytään, tuo viidennen maljan, odottaa, että josko tänä pääsiäisenä, josko tänä pesahina Elia saapuisi ja tulisi tänne meidän huoneeseemme ja kertoisi, että Messias on viimeinkin tulossa, Israelin kuningas on tulossa. Ja niin se malja jää siihen odottamaan Elian saapumista. He jättää myös usein oven auki. Kun seder-aterialle mennään, niin huoneen ovi on auki, että Elia pääsee tulemaan ja ilmoittamaan Messian tulosta. No me tiedetään Uuden liiton ihmisinä, että Jeesus sanoi, että Johannes Kastaja oli tuo Elia, jonka oli määrä tulla ennen Messian tulemusta. Ja Elia on siis itse asiassa jo tullut, joten tuo viides malja olisi pitänyt jo juoda Johannes Kastaja aikoja sitten, mutta siellä se nyt tyhjänä sitten joka seder-aterialla kuitenkin edelleen on. Mutta lopun ajoissa kuitenkin tämä Elia on myös tällainen profeetallinen symboli. Symboli kaksinkertaisesta Jumalan hengen voitelusta. Lopun ajoissa Jumala ennalle asettaa sekä seurakunnan että Israelin ja yhdistää ne yhdeksi Jumalan valtakunnaksi. Ja samalla myös Jumalan henki vuodatetaan kaiken lihan ylle Joelin kirjan profetian mukaisesti. Vau! Wow. Kaksinkertainen Jumalan kirkkaus ja voitelu ja pyhän hengen läsnäolo seurakunnan ja Israelin yllä lopun ajoissa. Vaikka synkkyys peittää kansakunnat, niin Jumalan kirkkaus loistaa Jerusalemin ja Jerusalemiin liittyneiden ihmisten yllä lopun ajoissa. Noi happamattomat leivät, nuo matsaleivät on myös hyvin mielenkiintoisia. Niihinkin sisältyy sellaista symboliikkaa, josta me voidaan
rikastua hengellisesti ja oppia tärkeitä asioita. Pääsiäisaterialla on 3 matsaleipää, joista keskimmäinen yleensä taitetaan 2. Se murretaan hyvin samalla tyylillä kuin me ehtoollisleipä murretaan tilaisuuksissa, ehtoollisjuhlissa aina. Ja tuo matsaleipä, joka 2 laitetaan ja toinen puoli nimitetään afikomeniksi, niin se afikomen osa siitä keskimmäisestä matsaleivästä piilotetaan. Aika hauskaa. Tämä pääsiäisateria ei ollenkaan mitään niin kuin vakavamielistä touhua, vaan siellä perheen äiti sitten piilottaa tuon puolikkaan matsaleivän johonkin ja sitten lapset lähtee etsimään. Piiloleikkihän se kaikista kivoin leikki on. Meillä varhaisnoiden varkkiiloissakin aina täällä vapaakirkoja, niin heti kun ollaan kamman piilotusta, niin kyllä kuulkaa, ilo on irti ja korkealla. Varhaisnoiden lapset ja lapsenmieliset vetäjät, mukaan lukien saa lähteä etsimään kampaa, niin kyllä on hauska. Seder-aterialla, pääsiäisateriassa, lapset saa etsiä tuon keskimmäisen matsaleivän puolikkaan, tuon afikomenin. Ja joka sen löytää, niin hänet palkitaan 53 päivän päästä. Shavuot juhlassa, helluntain juhlassa. Eli lapsille opetetaan juhlalaisessa kulttuurissa kärsivällisyyttä heti alusta lähtien. Ei saa palkintoa niin kuin meidän varkkiloissa heti illan päätteeksi vaan, tai leikin päätteeksi, vaan 53 päivää pitää odottaa palkintoa. Ja sitten helluntaina se palkinto annetaan. Tuolla Seder-aterialla eli pääsiäisaterialla on myös 3 merkityksellistä asiaa vielä edellä mainittujen lisäksi. Sieltä löytyy pieni vesiastia puhdistautumista varten. Ja mehän ymmärretään, että Jeesuksen veri ja Jumalan sana ja Pyhä Henki puhdistaa meidät. Ja siitä tuo pieni vesiastia on symbolina myös pääsiäisaterialla. Se symboloi myös totta kai sitä, kuinka Herran kansa kuljetettiin Punaisen meren läpi ja Egyptin armeija hukutettiin sinne kostana Jumalan tuomiona Egyptin kansalle, mutta vapautuksena Herran omiin. Sen lisäksi, että siellä on pieni vesiastia, niin siellä on myös tuollainen suolavesiastia, johon voi dipata sitä matsaleipää ja katkeria yrttejä. Tuo suolavesi muistuttaa siitä, kuinka Israelin kansa Egyptin orjuudessa joutui itkemään siellä ja kantamaan raskaita taakkoja, kunnes Jumala kuuli heidän kyynelensä ja vastasi rukouksiin ja vapautti heidät orjuudesta. Vielä siellä löytyy yksi merkityksellinen asia, joka on hyvänmakuinen, tiililaastia muistuttava tahna. Eli jänskää. Hyvänmakuinen, tiililaastia muistuttava tahna, joka muistuttaa Israelin kansaa siitä, kuinka he rakensi orjina niitä pyramideja Egyptissä ja muita näitä faaraan rakennelmia siellä orjatyövoimana. Ja se on kuitenkin hyvänmakuista, tuo laasti. Ja se on vertauskuva siitä, kuinka Jumala kääntää kaikki kipeätkin asiat meidän voitoksi. Vaikeatkin asiat meidän elämässä, jopa orjuus Israelin kansan historiassa, kääntyi voitoksi ja kansa sai vapauden. Eli me voimme myös luottaa Jumalan lapsina siihen, että meidänkin elämässä vaikeat ja kurjat asiat, Herralla on voima kääntää ne meidän ja hänen valtakuntansa parhaaksi. Tiililaasti muuttuukin hyvänmakuiseksi. Aika ihana rohkaisu meille myös. Pääsiäisaterialla Jeesus teki hyvin merkittävän asian ja siitä kertoo meille Luukkaan evankeliumi luku 22 ja jae 14. Luukas 22 ja 14 kertoo Jeesuksen viettämästä pääsiäisateriasta ja sen huipentumasta uuden liiton solmimisesta. Luukas 22 ja 14. Kun hetki koitti, Jeesus asettui aterialle ja apostolit hänen kanssaan. Hän sanoi heille, minä olen hartaasti halunnut syödä kanssanne tämän pääsiäisaterian ennen kärsimystäni. Sillä minä sanon teille, enää en syö pääsiäisateriaa ennen kuin se saa täyttymyksensä Jumalan valtakunnassa. Ja hän otti maljan, kiitti Jumalaa ja sanoi, ottakaa tämä ja jakakaa keskenänne. Minä sanon teille, tästä edes en juo viinipuun antia ennen kuin Jumalan valtakunta tulee. Sitten hän otti leivän, kiitti Jumalaa, mursi ja antoi heille sanoen, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän edestänne. Tehkää tämä minun muistokseni.
Aterian jälkeen hän samalla tavoin otti maljan ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän edestänne. Mutta katsokaa, kavaltajani käsi on pöydällä niin kuin minunkin. Ihmisen poika tosin menee pois, niin kuin on säädetty, mutta voi sitä ihmistä, joka hänet kavaltaa. Silloin opetuslapset alkoivat kysellä toisiltaan, kuka heistä voisi olla se, joka tämän tekee. Ja niin edespäin. Pääsiäisaterialla Jeesus otti maljan ja nimesi tuon maljan uudeksi liitoksi Jeesuksen veressä. Tästä eri raamatun tutkijat on eri mieltä, että kuinka monesti niistä maljoista tämä oli, jonka Jeesus nimesi uudeksi liitoksi. Toiset raamatun tutkijat on sitä mieltä, että se oli kolmas malja, eli pelastuksen malja. Toiset taas ovat sitä mieltä, että se oli neljäs malja, ylistyksen malja. Ja osa raamatun tutkijoista ja teologeista on sitä mieltä, että se oli kokonaan aterian jälkeen täysin uusi malja. Eli käytännössä se Elian malja, viides malja. No, oli miten oli. Itse en ainakaan ole vielä päässyt lopputulokseen, että mikä se niistä maljoista oli, mutta ei sillä varmaan hirveästi merkitystä meidän pelastuksen kannalta, että kuinka mones se malja oli. Mutta se olisi kiva kyllä tietää, mikä se niistä oli, kuinka mones. Mutta en ole itse vielä saanut ainakaan selville varmaksi sitä. Mutta joka tapauksessa Jeesus asetti siis ehtoollisen viimeisellä ateriallaan, tuolla pääsiäisaterialla. Oman ruumiinsa hän antoi meille murrettavaksi leivän muodossa ja oman verensä juotavaksi viinin muodossa. Me ollaan otettu Alaryn vapaaseurakunnassa se linja, että myös lapsille, jotka on uskossa, annetaan ehtoollista. Näin itse asiassa myös juutalaiset tekee. Juutalaisella koko perhe osallistuu seder-aterialle, eli pääsiäisaterialle. Ja tuo ehtoollinen, jonka Jeesus asetti, sehän oli tuon pääsiäisaterian huipennus ja uuden liiton oikein julistaminen pääsiäisaterian yhteydessä. Ja näin uskon, että kun me Alaryn vapiksessa annetaan myös uskoville lapsille ehtoollista, niin ei varmastikaan siinä millään tavoin raamatun opetusta vastaan ainakaan toimita. Sillä Jumalan valtakunta on lasten kaltaista valtakunta. Eli kaikki lapset, jotka ymmärtää ehtoollisen merkityksen, niin ainakin tässä puljussa saa ehtoollista, jos heidän vanhempansa on myös samaa mieltä asiasta. Mennään seuraavaksi toiseen Mooseksen kirjaan lukuun 12 ja sieltä jakeeseen 3. Toinen Mooseksen kirja 12 ja 3. Tässä jakeen 3 loppupuolella sanottiin näin. Tämän kuun 10. päivänä jokaisen miehen on otettava itseään ja perhekuntaansa varten karitsa, yksi karitsa jokaiseen kotiin. Kun Jumala asetti pääsiäisen viettämisen, niin se oli perheen yhteinen juhla. Ja sen kautta, että siinä on koko perhe koolla, jokainen sukupolvi oppi, mitä Herra oli tehnyt oman kansansa parhaaksi. Jokainen lapsi oppi sen, vuodesta toiseen he kuuli sen saman pääsiäishakkaran kertomuksen pääsiäisen tapahtumista. He kuuli sen ja se syöpyi heidän mielinsä, Herra pelasti meidän kansamme Egyptin orjuudesta. Wow! Punainen meri halkesi ja me kuulimme kuivaa maata myöten. Wow! Jumala antoi meille pelastuksen. Lapset oppi sen, kun he oli mukana tuossa pääsiäisateriassa vuosi vuoden jälkeen. Ja se on äärimmäisen tärkeä läksy myös meille opittavaksi, että meidänkin lapsemme voisivat oikein tulla marinoiduksi oikein raamatun sanaan. Me ei voida pelastaa omia lapsiamme, vaan jokainen meidän lapsista itse tekee sitten sen ratkaisun, seuraako he Jeesusta Herranaan vai eikö seuraa. Vanhemmat ei sitä voi harmillisesti päättää, mutta me voimme ainakin edesauttaa sitä, että lapsemme tuntevat Herramme pelastusteot, mitä hän on jo muinoin tehnyt meidän hyväksemme. 5. Mooseksen kirja luku 16 jakeesta 1 lähtien annetaan vähän uudenlaisia ohjeita pääsiäisen viettämiseen liittyen. 5. Mooses 16:1-8. Luetaan tämä koko pätkä. Tämä kuitenkin antaa vähän pikkasen erilaistakin näkökulmaa pääsiäiseen. 5. Mooses 16:1. Muista, että Aabib-kuussa sinun tulee viettää Herran sinun Jumalasi pääsiäistä, sillä Aabib-kuussa Herra sinun Jumalasi vei sinut yöllä pois Egyptistä.
Teurasta silloin Herralle, sinun Jumalallesi, pääsiäisuhriksi lampaita, vuohia ja nautoja siinä paikassa, jonka Herra valitsee nimensä asuisiaksi. Älä syö pääsiäisuhrin kanssa mitään hapatettua. Seitsemänä päivänä sinun on syötävä sen kanssa happamatonta leipää, kurjuuden leipää, että muistaisit aina sen päivän, jona lähdit Egyptin maasta. Sinunhan oli lähdettävä kiireesti pois Egyptin maasta. Seitsemään päivään ei hapanta taikinaa saa näkyä koko sinun maassasi, eikä ensimmäisen päivän iltana teurastamasi uhrin lihaa saa jäädä yön yli seuraavaan aamuun. Sinä et saa teurastaa pääsiäisuhria millään muulla niistä paikkakunnista, jotka Herra sinun Jumalasi antaa sinulle, kuin siinä paikassa, jonka Herra sinun Jumalasi valitsee nimensä asuinsijaksi. Teurasta siellä pääsiäisuhri auringon laskiessa, siihen aikaan illasta, jolloin lähdit Egyptistä. Keitä ja syö se paikassa, jonka Herra sinun Jumalasi on valinnut. Seuraavana aamuna saat lähteä paluumatkalle kotiisi. Kuutena päivänä sinun on syötävä happamatonta leipää. Seitsemäntenä päivänä on Herran sinun Jumalasi juhlakokous. Älä tee silloin työtä. Sen lisäksi, mitä ohjeita pääsiäisestä oli jo aiemmin annettu toisessa Mooseksen kirjassa, viides Mooseksen kirja sanoi, että pääsiäistä tuli tulla viettämään Jerusalemiin, Jumalan nimelle pyhitettyyn paikkaan. Tosin tässä jaajaksossahan meille ei sanottu sanaa Jerusalem missään, mutta myöhemmin me näemme sen vanhasta testamentista, että Jumala valitsi nimensä asuinsijaksi ikuisiksi ajoiksi Jerusalemin. Ja sinne kansan tuli sitten tulla ensin ilmestysmajaan ja myöhemmin temppeliin uhraamaan tuo pääsiäisuhri ja syömään se yhdessä siellä porukalla, yhdessä seurakunnan kanssa. Eli pääsiäinen oli siis alun perin perheen yhteinen juhla ja myöhemmin siitä tuli seurakunnan yhteinen juhla. Koko Israelin seurakunta koottiin yhteen riemuitsemaan Herrassa hänen nimensä ja läsnäolonsa asuinsijassa Jerusalemissa. Pääsiäinen on myös vapautumisen juhla, joka vuosi vuodesta muistuttaa meitä siitä, että Herra tahtoo, että me olemme vapaita, aivan niin kuin Israelin kansa vapautettiin Egyptin orjuudesta. Samoin myös Jeesus vapauttaa meidät meidän kahleistamme ja mitkä meitä elämässä saattaa sitoa. Ehtoollinen ja pääsiäisateria molemmat julistaa myös Jumalan tulevia pelastustekoja. Ne julistaa sitä, että samoin kuin Herra aikoinaan pelasti Israelin kansan Egyptin orjuudesta, samoin on Herra Jeesus pelastanut meidät synnin orjuudesta. Ja hän vielä tulee maan päälle ja tuo Jumalan valtakunnan maan päälle. Vielä Israel tullaan ennalleen asettamaan ja Daavidin sortunut maja korjaamaan. Usein me nimitetään kristittyinä koko tuota pääsiäisviikkoa yhteisesti sanalla pääsiäinen. Me puhutaan, että palmusunnuntaista alkaa pääsiäinen ja se jatkuu toiseen pääsiäispäivään. Eli tänään olisi niin kuin pääsiäinen alkanut ja se jatkuisi vielä viikko ja päivä eteenpäin meidän seuraavaan varkki-iltaan. Mutta Raamattu ei itse asiassa sano näin, vaan Raamatussa tuo pääsiäinen oli yhden päivän mittainen juhla. Se oli tuo 14. päivä Aabib-kuuta eli Nisan kuuta. Silloin oli Pesah, eli pääsiäinen. Ja juhla, joka alkoi sitten siitä toisesta päivästä, oli happamattoman leivän juhla. Eli nämä on kaksi erillistä juhlaa, jotka me kristityt usein niin kuin tumpataan tavallaan yhdeksi juhlaksi, vaikka kyse on kahdesta erillisestä juhlasta. Pääsiäisen jälkeisenä päivänä alkoi siis happamattoman leivän juhla. Tuo happamattoman leivän juhla kesti sitten 7 päivää. Eli näin tämä 3 juhlan muodostama kokonaisuus, pääsiäinen, happamattoman leivän juhla ja uutislyhteen heilutusjuhla, ne kesti yhteensä 8 vuorokautta. Tuo happamattoman leivän juhla kuvasi meille sitä, kuinka pahuutta, syntiä ja ilkeyttä ei saisi meidän elämässä esiintyä. Happamuus kuvaa Raamatussa usein syntiä ja synnillistä elämää ja kaikkea sitä pahuutta, mitä meidän vanhassa luonnossamme on kylliksi.
kun kansaa käskettiin puhdistamaan pois hapan taikina taloista ja koko maasta, se oli symboli ja esikuva siitä, kuinka Jeesuksen Kristuksen kautta mekin saamme puhdistua synneistämme. Yes. Meistä, jotka ennen olimme happamia ja hapannaamoja, en tiedä, oletko sinä ollut hapannaama, mutta minä ainakin joskus olen ollut hapannaama, niin meistä tuli happamattomia, kiitos Jumalalle, Jeesuksen veren kautta meidät puhdistettiin, meistä tuli happamattomia. Siitä puhuu tämä happamattoman leivän juhla meille. Juutalaiset viettää perinteisesti päivä ennen Pesahia, eli pääsiäistä, tällaisen mielenkiintoisen ja hauskan profeetallisen juhlapäivän. Sitä juhlapäivä, tai se ei ole varsinainen juhlapäivä, mutta sellainen toiminta, minkä he suorittaa silloin. Sen nimi on Bedikat Hametz. Ja silloin äiti ottaa happaman leivän muruja ja piilottaa niitä ympäri taloa. Voitko kuvitella? Äidit lähtee piilottamaan happaman leivän muruja ympäri taloa. Ja sitten isi ottaa kynttilän käteen ja sammutetaan valot. Jälleen kerran Jumala ja juutalaiset tietää, mistä lapset ja varkit ja lapsen kaltaiset varkkivetäjät tykkää. PS. Varhaisnuorten lempileikki, jota varkit aina toivoo, aina pimeä piilo. Joka kerta pitäisi olla pimeä piilo, ne ei koskaan kyllästy siihen. Ja tämä on todettu ympäri Suomen vapaakirkkoa ja kuultu siitä uutisia. Ja näin tuolloin Bedikat Hametz päivänä tai iltana, eli päivä ennen pääsiäistä, silloin äiti piilotti leivän muruja ympäri taloa ja isä otti kynttilän käteen ja lapset tuli isin kanssa etsimään noita happaman leivän muruja. Ja aina kun löytyi yksi happaman leivän muru, eli siis vertauskuva synnistä, niin mitä tapahtui? Isä otti käteensä höyhenen ja höyhenellä pyyhki sen leivän murun puulusikan päälle. Ja tuo höyhen kuvaa pyhää henkeä ja tuo puulusikka Jeesuksen ristiä. Ja näin siis pyhän hengen avulla me voimme, eli oman tunnon ja pyhän hengen yhteistyön avulla, voimme huomata, kun me lankeamme syntiin. Ja se happamuus meistä saadaan laittaa Jeesuksen ristille sinne puulusikkaan. Ja mitä tapahtuu sen jälkeen? Juutalaiset ottaa sen puulusikan, jossa on niitä leivänmuruja, ja ne polttaa sen puulusikan ja ne murut pois. Ja näin kaikki hapan lähtee pois koko talosta. Vau! Eikö valtava symboli? Pyhän hengen avulla ja Jeesuksen ristin kuoleman avulla myös meidän elämämme ja meidän perheemme ja kotimme elämä saadaan puhdistettua kerta kaikkiaan. Tätä ei siis Raamatussa meille kerrota, vaan tämä on juutalainen tapa, mutta Raamattu sanoo monessa kohtaa Mooseksen kirjoja hyvin vakavasti, että sitä hapanta taikinaa ei saa olla tippaakaan, muruakaan siellä talossa eikä koko maassa, eli pitäähän se sieltä poistaa. Ja tällaisen hienon profeetallisen tavan sitten juutalaiset on ottaneet tehdäkseen Jumalan käskyn mukaan. Tämä happamattoman leivän juhla muistutti myös Israelin kansaa siitä, että heidän piti kiireesti lähteä pois Egyptin maasta, niin kuin 5. Mooses 16.3 meille sanoo. Sinunhan oli lähdettävä kiireesti pois Egyptin maasta. Siksi ei keritty happamaa leipää valmistaa ja taikina ei kerinnyt hapattua ja nousta, vaan piti lähteä nopeasti, sillä Herra vapautti kansansa. Luetaan 1 Korinttolaiskirje 5:8. Siellä puhutaan meille tästä symboliikasta lisää. 1 Korinttolaiskirje 5:8 sanoo näin. Eikö siis 5:7 ja 8, toi väärin. Puhdistakaa pois vanha hapate, että olisitte uusi taikina, niin kuin te olettekin happamattomia, onhan meidän pääsiäislampaamme Kristus teurastettu. Viettäkäämme siis juhlaa, ei vanhassa hapatuksessa, eikä ilkeyden ja pahuuden hapatuksessa, vaan puhtauden ja totuuden happamattomuudessa. Siinä on meille ajankohtainen jae Raamatusta Jumalan sanasta. Saamme viettää pääsiäistä. Kuka sitten viettää milloinkin, viettääkö tällä viikolla vai sitten juutalaisen kalenterin mukaan. Koska sitten vietätkään, niin vietä sitä puhtaudessa ja totuuden happamattomuudessa. Tämä kiireinen lähtö Egyptin orjuudesta ja pikainen lähtö happamattoman leivänjuhlan aikana, tai juuri sen juhlan alussa, kuvaa myös sitä, kuinka Jeesus tulee äkillisesti ja pian maan päälle perustamaan oman 1000-vuotisen valtakuntansa.
Luetaan ilmestyskirjasta luvusta 3 ja 1 tähän muun maassa. Ilmestyskirja 3 ja 1. Hetkone. Tää on mulla. Nyt on kyllä mulla mennyt tietokoneen sormet väärään kohtaan. Tää ei ole ollenkaan se kohta, mitä mä oon tarvittu. Ilmestyskirja 22 ja 20 ainakin sanoo sen, mikä piti sanoa tähän liittyen. Hän, joka todistaa tämän, sanoo, totisesti minä tulen pian, aamen, tule Herra Jeesus. Tuo sana, joka on käännetty suomenkielisiin raamattuihin, että minä tulen pian, niin se voidaan kääntää myös minä tulen äkisti tai nopeasti. Eli näinhän alkuseurakunta ajatteli, että Jeesus tulee jo heidän aikanaan toisen kerran maan päälle, mutta ei sitten tullutkaan, vaan tuleekin meidän aikanamme, toivon mukaan näin, ja uskon hyvin vahvasti siihen, että tulee meidän aikanamme. Mutta kun Jeesus tulee, se tapahtuu pian ja äkisti. Aivan niin kuin Kujala Hannu tänään tuolla saarnassaan sanoi Gabrielin kirkossa hienosti, että monet ihmiset sanovat, että kyllä minä myöhemmin lähden seuraamaan Jeesusta, kyllä minä myöhemmin annan elämäni Jeesukselle ja tulee uskoa. Mutta mitä jos sitä myöhempää aikaa ei annetakaan? Ja Hannu tuolla entinen kirkkoherra vetosi, että, ja rovasti vetosi siihen, että nyt, antakaa nyt elämänne Jeesukselle, seuratkaa nyt Jeesusta. Ehkä ei tule huomista päivää, mutta nyt kun seuraatte jo Jeesusta, niin silloin hommat pyyhkii hyvin. Hän ei sanonut tätä, että hommat pyyhkii hyvin, mutta mä en muista hänen tarkkaa lauseen loppuun, niin mä täydisin sen tällä omalla tyylillä sitten. Oletko valmis nyt? Sillä Jeesus kun tulee, niin se tapahtuu äkisti, niin kuin saaman leimaus idästä länteen. Siinä et kerkeä sanoa edes kissaa, kun Jeesus on jo tullut. Eli se tapahtuu niin nopeasti, että tuota uskoontuloa ei kannata siirtää hetkeäkään, vaan kannattaa valvoa ja olla valmiina ja rukoilla. Totisesti Jeesus tulee pian. Happamattoman leivän juhlasta, eli Hakak Hamatsasta vielä sen verran, että se oli erityinen juhla, koska tuohon 7 viikon juhlaan sisältyi 3 sapattia. Wow. 3 pyhää Herran kohtaamisen erityistä aikaa ja lepopäivää sisältyi happamattoman leivän juhlaan. Happamattoman leivän juhlan ensimmäinen päivä oli suuri sapatti, hebreaksi shabbaton. Ja 7. päivä happamattoman leivän juhlaa oli myös suuri sapatti, eli shabbaton. Mutta näiden lisäksi oli myös normaali viikkosapatti, eli shabbat. Ja se oli silloin perjantai-illasta lauantai-iltaan. Noina molempina suurina sapatteina tuli kansan kokoontua pyhään juhlakokoukseen kohtaamaan Jumalaa. Mutta normaalina sapattina toki kokoonnuttiin myös synagogiin. Ja siellä oltiin yhdessä Herran sanan ääressä. Eli 3 erityistä lepopäivää saman viikon aikana. Wow! Aika luksusviikko! Näin meni happamattoman leivän juhla Raamatussa. Me kristittyinä ja kristillisenä seurakuntina ollaan usein opetettu, että Jeesus kuoli pitkäperjantaina ja nousi ylös kuolleista viikon ensimmäisenä päivänä, eli sunnuntaina. Ja tämä onkin tällainen mielenkiintoinen pointti liittyen taas jälleen kerran raamatulliseen kalenteriin ja niin sanottuun juutalaiseen kalenteriin ja näihin juhla-aikoihin. Jeesus sanoo itse meille hyvin selkeästi ja suoraan, että hän on maan povessa haudattuna 3 päivää ja 3 yötä. Kuinka moni on joskus ihmetellyt tätä Jeesuksen sanaa? Jos pitkäperjantaina Jeesus kuoli ja hän sunnuntaina viikon ekana päivänä nousi ylös kuolleista, niin millä logiikalla me saadaan kikkaatua siihen niin kuin 3 päivää ja 3 yötä? Se ei jotenkin oikein näihin ainakaan mun harmaisiin aivosoluihin niin tuota mitään järkevää lopputulosta muuta kuin vaan lisää harmaita hiuksia ja hilsettä. Siihen ei mahdu 3 päivää eikä 3 yötä. Mutta kaikki mitä Jeesus puhui, niin sehän on totta ja me voidaan luottaa siihen mitä Jeesus sanoo. No, tämä meidän roomalainen tämä kalenteri, mitä me käytetään täällä länsimaissa paljon, niin ja missä nämä kristilliset juhlat on heitetty ihan minne sattuu Rooman keisareiden ja näiden alkuaikojen kirkkoisien määräyksistä, niin tämä meidän kristillinen kalenteri roomalainen kalenteri, joka on niin kristillistetty, niin se aiheuttaa meille tämän ongelman,
että me emme voi luottaa Jeesuksen omiin sanoihin, että hän on 3 päivää ja 3 yötä haudassa. Mutta kun me tunnemme raamatullisen kalenterin, juutalaisen kalenterin, niin ei ole mitään ongelmaa. Ahaa, kiitos Jumalalle. Ristiriidat katoaa kuin tuhka tuuleen. Meille sanotaan nimittäin hyvin selvästi ja suoraviivaisesti Johanneksen evankeliumin 19. luvussa, että kun Jeesus laskettiin hautaan, niin naiset eivät menneet heti voitelemaan sitä niillä hyväntuoksuisilla hajuaineilla syystä, että oli alkamassa sapatti ja se oli erityisen suuri sapatti. Näin on käännetty tässä Raamattu kansalle -käännöksessä. Se oli erityisen suuri sapatti. Ja siellä on alkutekstissä juurikin tämä sana sabbaton, eli se oli suuri sapatti, eli se oli tämä Pesahin pääsiäisen jälkeinen sapatti, joka ei ollut viikkosapatti, perjantai- ja lauantai-sapatti, vaan se oli happamattoman leivän juhlan ensimmäinen päivä, suuri sapatti, shabbaton. Ja siinä oli ensimmäinen päivä, kun Jeesus lepäsi haudassa. Ja sitten oli toinen päivä, ja vielä oli 3. päivä. Ja sitten, niin kuin Raamattu meille sanoo evankeliumeissa, sapatin, huomaa, ei sanota suuren sapatin jälkeisenä päivänä, Maria ja kumppanit meni haudalle. Ei sanota näin. He eivät menneet shabbatonin jälkeen voitelemaan Jeesusta hyväntuoksuisilla aineilla. Ei, vaan tavallisen sapatin jälkeen, shabbatin jälkeen he meni Jeesuksen haudalle. Siinä vaiheessa juutalaisen kalenterin mukaan Jeesus oli ollut 3 päivää ja 3 yötä haudassa. Halleluja! Me voidaan luottaa kaikkiin Jeesuksen sanoihin, koska ne on juuri niin kuin hän on sanonut. Ja tästäkään ei ole mitään ongelmaa, kun me huomioidaan tämä juutalaista kalenterista. Näin Jeesuksen sanat ovat täysin luotettavia. Saimmehan me nyt sen asian selkeissä, mutta se meni niin kuin ymmärrykseen asti. Eli Jeesus oli oikeasti 3 päivää ja 3 yötä haudassa. Sen meille juutalainen kalenteri todistaa. No sen lisäksi, että tähän Nisankuun 3 juhlaan kuuluu siis pääsiäinen Pesach, ja tämä happamattoman leivän juhla, eli Hakak Hamatsa, niin siihen kuuluu myös tuo uutislyhteen heilutuspäivä, eli Yom Habikurim. Ja tämä on kanssa erittäin profeetallinen juhla. 3 Mooseksen kirja, luku 23, jakeesta 9, kertoo meille Yom Habikurimista, eli ensilyhteen heilutuspäivästä. 3 Mooses 23:9. Herra puhui Moosekselle, sano israelilaisille, kun tulette maahan, jonka minä teille annan, ja leikkaatte sen viljaa, viekää papille ensilyhde sadostanne. Pappi heiluttakoon lyhdettä heilutusuhrina Herran edessä, että saisitte osaksenne Herran suosion. Hänen tulee heiluttaa sitä sapatin jälkeisenä päivänä. Sinä päivänä, jona teidän lyhteenne heilutus toimitetaan, uhratkaa Herralle polttouhriksi virheetön vuoden vanha karitsa, sekä siihen kuuluvana ruokauhrina 2 eefamitan 10 osaa hienoja vehnäjauhoja öljyyn sekoitettuna tuliuhriksi, miellyttäväksi tuoksuksi Herralle, sekä juomauhrina 1/4 hiinmittaa viiniä. Älkää syökö uuden sadon leipää, pahdettuja jyviä tai tuleentumatonta viljaa, ennen sitä päivää, jona tuotte Jumalallenne uhrilahjan. Tämä on teille ikuinen säädös polvesta polveen, missä asuttekin. Tuon happamattoman leivän juhlan aikana, sapatin jälkeen, viikon ensimmäinen päivä, eli roomalaisessa kalenterissa sunnuntai siis, oli ensilyhteiden ja uutislyhteiden heiluspäivä. 3. vuoden kierrossa oleva Israelin ja Herran juhla-aika. Uutislyhteiden heilutuspäivä. Silloin Israelin kansalla oli ohran ensileikkuu käynnissä. Ohra oli ensimmäinen vilja, se on edelleenkin Israelissa joka vuosi. Ensimmäinen vilja, jolle tulee sadonkorjuu kevätaikana. Ja pääsiäisviikolla, happamattoman leivän viikolla, tuon sapatin jälkeen, normaalin viikkosapatin jälkeen, tuotiin ensimmäisiä ohralyhteitä ja pappi heilutti niitä Jumalan edessä siellä temppelissä. Ja sen jälkeen kansa sai syödä ohrasatoa, mutta ensin annettiin Herralle ja vasta sitten syötiin itse. Sama periaate näkyy Raamatussa muuallakin. Jumala tahtoo, että me ensin etsimme Jumalaa, hänen valtakuntaansa ja hänen vanhurskasta tahtoaan.
ja sitten meillekin annetaan kaikki muukin, mitä me tarvitsemme. Etsikäämme ensin Herraa ja hänen valtakuntaansa ja muukin meille annetaan, mitä tarvitsemme. Tuo ohralyhde, kun sitä heilutettiin Herra edessä, toi siunauksen kansalle. Jumala siunasi omaa kansaansa ja osoitti heille, että minä pidän teistä huolen. Minä annan teille myös vehnäsadon, joka tuli sitten noin 1,5 kuukautta myöhemmin, ja myös kaikki muut sadot, taatelit, sitrushedelmät, granaattiomenat, viikunat ynnä oliivit ja muut vastaavat. Tuo uutislyhde oli hebreaksi nimeltään omer, ja omer tulee hebrean sanasta, verbistä amar, joka tarkoittaa niputtaa, kasata yhteen, rangaista lyömällä. Ensi lyhde siis, joka toi Jumalan siunauksen koko kansalle, oli rangaistu lyömällä, niputettu, laitettu kasaan. Aikamoinen väkevä profetia meidän pääsiäislampaasta, Jeesuksesta, Kristuksesta, joka rangaistiin, lyötiin, ruoskittiin ja hänet naulittiin ristiin meidän syntiemme tähden. Mutta tuo esikoislyhde, tuo ohralyhde, tuo omer, se on myös toinen vertauskuva. Sen lisäksi, että se puhuu Jeesuksen kärsimyksistä, niin se puhuu myös ylösnousemuksesta kuolleista. Meille kerrotaan Raamatussa, että Jeesus Kristus on kuolleista ylösnousseiden esikoinen tai ensihedelmä. Muun muassa Kolossalaiskirje 1.18 ja Roomalaiskirje 8.29 mainitsee, että Jeesus on tuo esikoislyhde, ensihedelmä, esikoinen kuolleista nousseiden joukossa. Johanneksen evankeliumissa luvussa 20 jakeissa 1-23 meille kerrotaan siitä, kuinka Jeesus nousi juuri tänä Jom Hatikurin päivänä, uutislyhteen heilutuspäivänä kuolleista. Ja hän toteutti myös tuon näkökulman tästä heilutuspäivästä. Eli hän oli ensimmäinen ylös noussut, meidän Herramme Jeesus Kristus. Olihan Jeesus herättänyt jo Lasaruksenkin kuolleista aiemmin, ennen pääsiäisviikkoa siellä Betaniassa lähellä Jerusalemia. Mutta kun Lasarus herätettiin kuolleista, hän sai tavallisen ruumiinsa. Saman ruumiin, joka hänellä oli ollut ennen kuolemaansa. Jeesus ei antanut vielä ylösnousemusruumista Lasarukselle, vaan hänkin joutuu sitä odottaa ylöstempauksen päivään asti. Jeesus oli siis ensimmäinen henkilö, joka sai ylösnousemusruumiin, kirkastetun ruumiin. Esikoinen, joka nousi Jumalan eteen. Oletteko koskaan ihmetellyt, miksi Jeesus sanoo Maria Magdalenalle evankeliumissa ylösnousemuksensa jälkeen, älä koske minuun vielä, sillä en ole vielä noussut isäni tykö. Kuinka moni on ihmetellyt, että miksi Jeesus kieltää hyvää ystävänsä? Yksi on ihmetellyt, kaksi on ihmetellyt, kolme on ihmetellyt. Tai kolme uskaltaa tunnustaa ihmetelleensä. Miksi Jeesus ei antanut Marian halata Jeesusta tai kätellä häntä? Jeesus sanoi, en ole vielä noussut ylös isäni tykö ja siksi et saa koskea minua. Ja mitä sitten tapahtuu? Ennen Jeesuksen taivaaseen astumista 40 päivän päästä ylösnousemuksesta, ennen sitä jo itse asiassa 8 päivää tuosta Jom Hatikurimista, eli uutislyhteen heilutuspäivästä eteenpäin, 8 päivää siitä eteenpäin, mitä Jeesus sanoo Tuomakselle, opetuslapselle. Kun Jeesus ilmestyy lukittujen ovien taakse opetuslasten keskelle, sanoo rauha teille, ja Tuomas on nyt paikalla siellä, Didymos, niin mitä Jeesus sanoo Tuomakselle? Kosketa minun käsiäni ja jalkojani ja katso, minä tässä itse olen. Ja Tuomas koskettaa Jeesusta käsiin ja jalkoihin ja kylkeen ja sanoo, Herrani minun Jumalani, antaa siinä suuren uskon tunnustuksen. Miksi Jeesus kieltää Maria Magdalenaa koskettamasta itseään ja sanoo, että koska en ole isäni vuoksi noussut, niin et saa koskea. Mutta 8 päivää myöhemmin samassa kaupungissa Jerusalemissa sanoo Tuomakselle, että tulepa sitten räpläämään minun käsiäni ja jalkojani, kosketa minua, että näet, että minä olen todellinen, minä olen noussut kuolleista. Onko Jeesus jotenkin niin kuin naisvastainen, että naiset, ette saa koskea minun, miehet, koskekaa jopa vasta. Ei todellakaan. Mikään raamatun jae ei osoita meille tällaista. Vaan
Raamattu sanoo meille hebrealaiskirjeessä, että Jeesus ylösnousemuksensa jälkeen taivaallisena ylipappina astui isän eteen meidän hyväksemme ja toi oman verensä taivaalliseen pyhäkköön. Ja se tapahtui uutislyhteen heilutuspäivänä, happamattoman leivän viikolla. Kun Jeesus oli noussut kuolleista, niin aamulla varhain hän näki Maria Magdalenan ja hän sitten jutteli hänen kanssaan ja kielsi, älä koske minuun, en ole noussut vielä isäni luokse. No, sitten sanotaan seuraavan kerran, kun Jeesus ilmestyy, niin oli saman päivän myöhäinen ilta, kun Jeesus tuli lukittujen ovien taakse. Missä Jeesus oli ollut tuon väliajan? Noin 6 tuntia. Ootko miettinyt sitä, missä Jeesus oli silloin? Vanha testamentti, kuinka se puhuu profeetallisesti uutislyhteen heilutuksesta ja mitä hebrealaiskirja meille puhuu tästä asiasta, Jeesuksen ylipappina toimimisesta ja veren viemisestä pyhäkköön, Jeesuksen ilmestymisestä isän eteen Jumalan taivaallisessa pyhäkössä. Nämä osoittaa, että Jeesus kävi taivaassa isän edessä ylösnousemuksensa päivänä ja toteutti uutislyhteen heilutuspäivän merkityksen ja palasi illalla takaisin. Ja meni opetuslasten luokse ja oli siellä sitten heidän kanssaan. Ja sen jälkeen ei ollut mitään estettä enää heidän koskea Jeesusta, kätellä ja halata ja ihmetellä, että tässä meidän Herramme on. Hän oli käynyt ylipappina jo taivaan pyhäkössä ja tullut takaisin, mutta myöhemmin vasta astui sitten näkyvästi taivaaseen ja jäi sinne, kunnes kaikki ennalleen asetetaan Israel ja seurakunta. Muutama sana vielä tähän tästä uutislyhteen heilutuspäivästä, mitä Raamattu sanoo 3. Mooseksen kirjassa luvussa 23 ja jakeessa 22. Kun korjaatte maanne satoa, älkää leikatko viljaa pelloiltanne reunoja myöten, älkääkä poimiko tähkäpäitä leikkuun jälkeen. Jättäkää ne köyhälle ja muukalaiselle. Minä olen Herra, teidän Jumalanne. Tämä uutislyhteen heilutuspäivä, samoin kuin viikkojuhla eli helluntai, Shavuot-juhla. Molemmissa juhlissa oli keskeistä se, että pidettiin huolta myös köyhien ihmisten niin kuin tällaisista taloudellisista tarpeista, siitä, että hekin saavat ruokaa syötäväkseen ja kukaan ei kuole Israelissa nälkään. Jumala käski, että te ette saa leikata viljaa pellon reunoja myöten, vaan jättäkää pellon reunoille vyöhyke, josta köyhät ja muukalaiset orvot ja lesket saavat käydä syömässä viljaa. Minä olen Herra teidän Jumalanne. Jumalanne. Näin Jumala toi käsky. Eli nämä elonkorjuun juhlat myös oli sellaista kiitollista antamisen aikaa. Haluttiin pitää huolta köyhistä ja haluttiin ruokkia nälkäiset. Eikö mahtavaa? Jumala ei halua pelkästään, että rikkaat ihmiset tulee juhliin, vaan myös köyhä väki sai juhlia siitä, että esikoisyhden pyhitettiin Herralle heiluttamalla. Ja niin myös sitten kaikki ihmiset koko Herran kansassa, muukalaiset mukaan lukien ja köyhät mukaan lukien, saavat nauttia tuota viljasatoa ja syödä itsensä mahan täyteen. Sitten vielä loppuun muutama tällainen lisätieto, tai mikä nyt onkaan. Näistä ajankohdista ihan tällaisia mielenkiintoisia faktoja. Mehän vietetään kristillisinä kirkkoina ja seurakuntina yleensä pääsiäistä kevätpäivän tasauksen jälkeisenä sunnuntaina, vietetään niin kuin palmusunnuntaita ja siitä eteenpäin, tai siis pääsiäistä. Pääsiäispäivää vietetään niin kuin viikko kevätpäivän tasauksen jälkeen. Mistä tämä tällainen ajatus oikein on tullut, että silloin meidän tulee pääsiäistä viettää? Mistä tämä tällainen tulee? Missä kohtaa Raamatussa sanotaan, että missä kohtaa Jumala sanoi, että viettäkää Pesahia pääsiäistä kevätpäivän tasauksesta viikko eteenpäin? Ei löydy. Vaikka lukisit 100 kertaa Raamatun läpi, niin ei missään kohtaa Jumala käske meitä viettämään pääsiäistä sinä ajankohtana, mikä meidän kaikissa kalentereissa, roomalaisissa kalentereissa lukee pääsiäisen ajaksi. Se on 300-luvulla keisari Konstantinus, Rooman keisari, yhdessä Nikean kirkolliskokouksen kanssa vahvistanut pääsiäisen ajaksi sen, mikä se nyt meillä on kalentereissa. Mutta mitä Raamattu sanoo? Koska meidän tulee viettää pääsiäistä?
en mitenkään haluta niinku näitä kirkkoisia niinku sillain mollata eikä mitenkään niinku sillain. He on tehnyt paljon hyvää työtä, mutta jossain kohtaa heillä on kyllä mopo karannut käsistä aika rankalla kädellä. Jumala sanoi hyvin selkeästi, viettäkää pääsiäistä Nisan kuun 14. päivänä. Aaviv, eli Aaviv kuun 14. päivänä. Ja siitä eteenpäin 7 päivää happamattoman leivän juhlaa. Ja jos me haluamme viettää tuota pääsiäistä ja happamattoman leivän juhlaa ja uutislyhteen heilutusta oikeana raamatullisena aikana, niin se on ihan hieno juttu. Itse ainakin odotan innolla 23. päivä huhtikuuta, kun on oikeasti Pesahin aika. Ja silloin aiotaan kyllä yhdessä hyvien ystäviemme kanssa, niin kyllä iloita oikein Herrassa kyllä oikein toden teolla siitä, että Jeesus meidät pelasti ja vapautti synnin orjuudesta ja samoin Israelin vapautti Egyptin orjuudesta. Iloitaan ja riemuitaan siis siitä, mitä Herra on meidän hyväksemme ja Israelin hyväksi tehnyt. Ja toisaalta Jeesuksen ylösnousumus ja kuolema meidän tähtemme, se on niin mahtava asia, että kyllähän sitä kelpaa juhlia jatkuvasti. Eli en nyt sanoa sinulle, että nyt kun vietetään roomalaisen kalenterin mukaan tällä viikolla pääsiäistä, niin että et saisi lukea pääsiäistekstejä Raamatusta. Lue niin paljon kuin tykkää pääsiäistekstejä Raamatusta, mutta kannattaa silti lukea niitä myös silloin oikeina ajankohtana, koska se on Herran määräämä juhla-aika tuo oikea pääsiäisaika Nisan kuun 14. päivää siitä eteenpäin. No miksi tämä ajankohta sitten on niin tärkeä, että milloin sitä pääsiäistä vietetään? On aika järkyttävää, että meille läpi vanhan testamentin varoitetaan epäjumalien palvomisesta. Meitä varoitetaan muun muassa Baalin ja Astarten ja Aseran ja Tammuksen palvomisesta. Varoitetaan kuun ja tähtien ja planeettojen palvomisesta. Itse asiassa, kun Israel ja Juuda vietiin pakkosiirtolaisuuteen orjiksi toisiin maihin ja heidät hajotettiin kaikkien kansojen sekaan, läpi profeettakirjoja me näemme syyn, jonka Jumala sanoo. Yksi noista syistä, miksi Jumalan viha tuli Israelin ja Juudan ylle, oli se, että he palvelivat epäjumalia. Eikö totta? Sitä mainitaan siellä koko ajan. Koska te palvelitte epäjumalia, niin minä vihastuin teihin ja siirsin teidät pois minun perintömaastani. Ja itse asiassa tämä keisari Konstantinus, joka määräsi tämän kristillisen pääsiäisen roomalaiseen kalenteriin aikaa, jossa me nyt sitä olemme viettäneet viimeiset 1700 vuotta, niin itse asiassa tämä ajankohta juuri on nimenomaan tuon Baalin vaimon, eli tämän Astarten, Ishtarin, epäjumalan hedelmällisyyden, epäjumalan, naisjumalan juhla. Ja juuri tuona juhla-aikana me ollaan vietetty kristillistä pääsiäistä viimeiset 1700 vuotta. Juuri sen epäjumalan juhla-aikana, josta kaikki vanhan testamentin kirjat varoittaa, että jos te tätä palvelette, niin teidät viedään pakkosiirtolaisuuteen. Ja Juuda ja Israel jo teki sen virheen ja heidät vietiin pakkosiirtolaisuuteen. Ja nyt me kristikuntana 1700 vuotta ollaan vietetty pääsiäistä vastoin selvää raamatun käskyä. Vietän Nisan kuun 14. päivän pääsiäistä, niin me ollaan vietetty sitä jonkun roomalaisen keisarin käskystä, joka uskontologi on hyvin kyseenalaista, Konstantinus, niin joka vaan käytti poliittisena pelinappulana kristinuskoa, näin mä itse sen näkisin. Niin me ollaan noudatettu sen Rooman keisarin käskyä ja vietetty pääsiäistä epäjumalan juhlan ajankohtaan. No, joo, mitähän siihen voi sanoa muuta kuin olla hiljaa ja ihmetellä tätä elämää. No toinen vastaava ja vielä ehkä järkyttävämpi on joulu. Tämä ei nyt ole siis puhe joulua ja pääsiäistä vastaan. Jouluna ja pääsiäisenä me puhutaan ja opetetaan Raamatun tärkeimmistä asioista. Pelastajan Jeesuksen syntymästä ja kuolemasta ja ylösnousemuksesta. Eli hyvä, että niistä opetetaan ympäri vuoden. Mutta joulu itse asiassa, se oli Saturnus, planeetan epäjumalan juhla. Ja lisäksi voittamattoman auringon juhla. Ja lisäksi Tammus, epäjumalan juhla. Ja kaikki nämä mainitaan vanhan testamentin kirjoissa ja profeettakirjoissa. Kolme epäjumalaa, jonka palvomisen takia Israel ja Juuda hajotettiin muiden kansojen sekaan. Ja vietiin pakkosiirtolaisuuteen. Niin me sitten vietämme jälleen kerran Rooman keisareiden ja kirkkoisien määräyksestä vietämme juhlaa, jota Jumala ei ole käskenyt edes meidän viettää. Missään kohtaa Raamatussa ei sanota, että viettäkää joulua.
Missään kohtaa ei sanota, että viettäkää juhlaa Jeesuksen syntymän muistoksi. Ei missään kohtaa sellaista mainita. Vaan tämä on näiden ihmisten keksimä juhla, jolloin me opetamme kyllä hyvistä ja oikeista raamatullisista asioista. Mutta opetamme ajankohtainen, joka oli kolmelle epäjumalalle omistettu. No, mä en nyt sano, että et saa tällä viikolla iloita Jeesuksen kuolemasta ja ylösnousemuksesta tai laulaa pääsiäislauluja. Varmasti saat ihan hyvillä mielin. Ja saat myös jouluna varmasti iloita Jeesuksen syntymästä. Mutta mä uskon, että Jumala lopunajoissa tahtoo, että me alkaisimme viettää Herran juhla-aikoja niin kuin ne on Raamattuun kirjoitettu. Emme viettäisi ihmistekoisia juhlia sellaisina aikoina, jotka on epäjumalille omistettuja, vaan viettäisimme niitä juhlia, joista Raamatussa Jumala on meille käskyn antanut. En mä ainakaan halua elää jonkun Rooman keisarin käskyjen mukaan, vaan mä haluan elää sen mukaan, mitä Raamattu sanoo. Ja ei se ole mun mielestä mitään epäselvyyttä. Silloin kun me elämme Raamatun mukaan, me olemme siunattuja ja me saamme iloita ja riemuita. Mutta tämän saarnan tarkoitus ei ole myöskään se, että nyt kaikki ovat aivan masentuneita ja koko pääsiäisviikon sitten heittävät tuhkaa päänsä päälle ja ovat, että voi minua kurjaa kamalaa ihmistä, Jeesus, kelpaanko enää sinun valtakuntaan? Kelpaat, kelpaat, halleluja! Mutta me saamme oppia kuitenkin viettämään oikeaan aikaan oikeita juhla-aikoja, sillä ne on Herran juhla-aikoja ja hänen kokoontumisensa aikoja meidän luoksemme. Rukoillaan vielä loppuun yhdessä ja pyydetään oikein Herran siunausta näihin meidän asioihin. Kiitos rakas Jeesus siitä, että sinä olet sanassasi hyvin selvästi ja yksinkertaisesti sanonut meille, Herra, koska sinä haluat meidän viettävän näitä juhla-aikoja, sinun kohtaamisesi erityisiä aikoja, näitä moedim-aikoja ja pyhiä mikrakokousaikoja, niin kuin Raamatussa sanotaan. Herra, kiitos siitä, että me saamme oppia nöyrästi, Herra, ottaa oppia siitä, mitä Jumalan sana sanoo. Herra, emme me tahdo minäkään niin kuin halveksia niitä kirkkoisia. He on todella hyviä juttuja myös kirjoittanut paljon. Mutta Herra, me haluamme elää sinun sanasi mukaan, eikä minkään niin kuin tradition mukaan, Herra. Vaikka olisi viisaitakin teologia, niin me emme halua teologien mukaan elää, vaan Jumalan sanan mukaan. Ja teologikin on paljon hyvää tehneet, mutta Herra, kuitenkin sinun sanasi on se ylin auktoriteetti, Herra, jonka varassa me seisomme tai kaadumme, Herra, eivätkä edes arvostettujen teologien mietelmät, Herra. Kiitos siitä, että jäät oikein siunaamaan meitä, Herra, ja saamme iloita ja riemuita siitä, että sinä kuolit, Herra, meidän pääsiäislampaanamme, Jeesus. Sinä todella nousit ylös kuolleista uutislyhteen heilutuspäivänä. Sinä olit se virheetön, synnitön, puhdas uhri karitsa, joka poisotti meidän ja koko maailman synnin. Sinä olit se happamaton leipä, joka murrettiin meidän pelastuksemme tähden. Herra, kiitos siitä, että saamme todellakin oppia näistä juhlista, sillä ne ovat profeetallisia ja esikuvallisia sisällöltään. Ne viittaavat Jumalan uhri karitsaa Jeesukseen, Kristukseen, Jeshuaan. Herra, kiitos siitä, että saamme oikein todellakin, Herra, iloita ja riemuita siitä, että sinä olet voittanut. Sinä olet tuonut vapauden kansallesi. Vapautit israelilaiset Egyptin orjuudesta ja meidät olet vapauttanut kadotuksesta ja synnin orjuudesta, Herra. Kiitos siitä, että saamme oikein myös rukoilla sellaista taivaallista iloa ja halua ja riemua, Herra, viettää Herran juhla-aikoja, niin kuin Raamattuun on meille ohjeet annettu suoraan, Herra, sinulta. Kiitos siitä, että saamme myös niin kuin olla sellaisia nöyriä ihmisiä ja lempeitä ja arvostavia ja kohdella toisiamme ystävällisesti, Herra. Ja jos jotkut uskovat, haluavat väkisin joulua viettää tai pääsiäistä silloin, kun se on roomalaisessa kalenterissa, niin Herra, anna meille sitä taivaallista niin kuin taidollisuutta ja rakkautta ja lempeyttä ja viisautta, Herra, että emme mitenkään niin kuin tuomisi toisia, Herra, enkä sillä lailla niin kuin syyttävästi osoita sormella, vaan Herra, voisimme kutsua kaikkia uskovia, koko Jumalan kansaa, kaikkia seurakuntia, voisimme kutsua viettämään näitä Herran juhla-aikoja profeetallisina merkkeinä siitä, kuinka Herra Jeesus tulee toisen kerran maan päälle ja hänen pelastussuunnitelmansa saavuttaa huipentumaan tuhatvuotisen valtakunnan maan päälle. Kiitos Jeesus siitä, että saamme oppia sinun sanastasi ja saamme oikein siunata Israelia. Herra, siunatkoon sinua Israelin, varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ei muuta kuin runsasta Jumalan siunausta meille kaikille ja
jos sulla kiinnostaa tämä aihepiiri enemmänkin, niin voidaan sitten vielä kokouksen jälkeenkin näistä aiheista hetken vielä jutella. En kaikkea sanonut, mitä olisi tehnyt mieli. Täällä olisi muun muassa mesusoista ja kaikista näistä hengellistä sotavarusteista vielä mielenkiintoista symboliikkaa, mutta ei mennä niihin nyt. Ei muuta kuin siunausta kaikille.